Moikka ja tervetuloa Ihmemutsin uuteen videoon. Tänään olisi tarkoitus puhua aiheesta, josta te olette pyytänyt videoita ja josta on ehkä ollut vähän vaikea mun kertoa, mutta olen luvannut monessa videossa, että mä tuun kertoon tästä aiheesta, eli autismista. Tervetuloa mukaan. Mä en oikein tiedä, mistä mä aloittaisin. Eli Tomppa on syntynyt 2009 ja 2014 Tompalla todettiin lapsuusiän autismi. Me asuttiin silloin vielä Englannissa ja tämä prosessi, kaikki tutkimiset, kaikki monet lääkärissä käynnit, puheterapeutin luona käymiset, toimintaterapeutin luona käymiset, kaikki, niin siihen meni noin vuosi. Kunnes tuli selvyys siitä, että Tompalla on lapsuusiän autismi sekä lievä kehityshäiriö, kehitysvamma. Ja se, että siitä on kysytty monesti, että epäiltiinkö me niin kuin äitinä ja isänä jotain ennen kuin tätä ruvettiin tutkimaan. Ja siis jos nyt jälkeenpäin miettii, niin jotain ehkä semmoisia pieniä vihjeitä ehkä oli, tai mistä olisi voinut ehkä aavistaa, mutta kun mä en tiennyt mitä autismi on, mä en edes osannut kuvitella, että mun lapsella tulisi olemaan autismi. Niin mä en osannut sillä hetkellä, kun Tomppa oli vauva, niin niitä merkkejä lukea autismin kirjoon kuuluvaksi. Ja tähän alkuun mä haluan myös mainita sen, että autismi ja Asperger ja kaikki nämä samansuuntaiset kehitysviiveet, erityisyydet, millä nimellä sitä nyt halutaan kutsua, niin jokainen lapsi on erilainen, jokainen ihminen on erilainen, jokainen autisti, jokainen Aspergeri sairastava ihminen on erilainen. Ei ole yhtä samanlaista kaavaa. Eli asioita, mitä mä tuun tällä videolla ja monella muulla autismivideolla puhumaan, niin ne ei välttämättä kosketa toista autismia. Eli jokainen on oma persoona, niin kuin meitä ihmisiä nyt ollaan muutenkin. Me ollaan omia persooneja, ei kukaan ole samanlainen kuin just sä tai just mä. Mutta joo. Vauva-iällä Tompalla oli semmoinen turvakaukalo, mikä oli semmoinen keinuvamalli. Ja se, oliko se ollut joku 4 kuukautta vanha silloin, kun se rupesi keikuttaa itseänsä sillä turvakaukalolla. No sit me ajateltiin vaan, että heitä se oppi tommosen uuden tempun, että se niin kun heilutti itteensä uneen. Ja mä oon kuullut, että aika moni muukin vauva tekee tällaista, että en ehkä niin osaa nyt sitä sit ehkä siihen autismiin luokitella, mutta heijaaminen ja tommonen niin sanotut pakkoliikkeet on osa autismia. Niin sen voisi ehkä luokitella vauva-ajassa, että se on jotenkin kytköksissä autismiin. Ja myöhemmin, kun Tomppa rupesi käveleen ja seisoon omilla jaloillaan, ja istumaan katsomaan telkkaria, niin huomattiin, että se ei katso telkkaria istuvalteen, vaan se joko pomppii tai sitten se heijaa tälleen itteensä. Se heijaaminen on nyt itse asiassa loppunut 8,5 vuotta myöhemmin. En tiedä, mutta edelleen hypitään väkiöillä, kun katsotaan telkkaria, tai aika harvoin Tompa istuu ja katsoo telkkaria. Että se on semmoista, mikä ärsyttää muita ehkä tässä perheessä, että Tomppa menee ihan telkkarin viereen tai siihen eteen ja siinä pomppii päkiöillään. En tiedä, onko se sitä, että hän on niin innostunut siitä ohjelmasta vai mikä se on. Eli keinuttaminen, pomppiminen paikallaan. Puheen kehitys viivästy. Myöskin nukkuminen oli hankalaa. Mutta tähän nukkumiseen myös ehkä vaikutti lapsuus tai siinä vauva-iällä kolikki. Ja mä en ainakaan mistään nähnyt mitään merkkejä, että kolikki olisi osa merkki tai joku merkki autismiin.
Eli en nyt sitä ehkä, se oli ihan vaan vauva-ajan kolikki. Mutta en mä oikeastaan osaa luokitella sen enempää. Tosiaan 2014 Tomppa sai diagnoosin lapsuusiän autismista ja lievästä kehitysvammasta. Ja se oli silloin 4-vuotias ja se oli noin 1,5 vuotta aikaisemmin, kun me sitten muutettiin Suomeen. Ja Tompan tämä diagnoosi oli yksi painava syy, minkä takia me haluttiin muuttaa Suomeen. Koska me ei tiedetty, mitä meidän tulevaisuus, miten meidän tulevaisuuden käy, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtuu. Tarvitaanko me enemmän tukia, tarviiks mä äitinä ehkä oman perheen tukea, eli mun omia vanhempia enemmän. Ja koska me ei tiedetty, se epävarmuus oli semmoinen, mikä oli aika painava syy siihen, että me muutetaan lähelle mun vanhempia takaisin Suomeen. Se päivä, kun mä matkustin Tompan kanssa sinne lääkäriin, mä muistan sen vieläkin. Mä olin odottanut sitä, koska niin monia verikokeita ja kaikkien maailman testejä ja terapioita oltiin käyty läpi. Ja koulun aloitus oli ihan niin kuin siinä lähellä Tompan Englannissa olevan koulun aloitus. Niin mä en tiedä, olinko mä järkyttynyt. Mä en usko, että mä olin järkyttynyt. Mä olin ehkä enemmän niin kuin odottavaisin mielin kärsimätön. Mä halusin jo tietää syitä ja selitystä sille, miksi mun lapsi oli se sellainen, millainen se oli tai on. Ja kun se lääkäri sit sanoi tämän diagnoosin ääneen, niin se itsekin sanoi se lääkäri mulle, että mä en ollut järkyttyneen oloinen tai että oliks tää niinku jokinlainen shokkitila mulle, että mä en niinku oikeastaan reagoinut hirveän vahvasti siihen diagnoosin saamiseen. Ja mä sanoin suoraan lääkärille, että ei, mä olen ehkä enemmänkin helpottunut kuin surullinen. Että nyt tietyille jutuille, mitä Tomppa tekee, niin on selvyys, syy. Ja nyt me voidaan lähteä hakemaan sille apua. Pari viikkoa myöhemmin mä illalla katoin sitä Tomppaa, kun se leikki siinä olkkarin lattialla. Ja sit mä rupesin itkemään. Se ei ollut semmoista hysteeristä itkuu. Se oli semmoista kevyttä pientä. Se oli ehkä se, että pari viikkoa siihen meni, että mä sulattelin tätä uutista ja sitten se vaan iski. Mutta se oli ehkä semmoinen helpottunut itku. Mua ehkä itketti enemmän se, että millainen Tompan tulevaisuus tulee olemaan, koska eihän meistä kukaan halua lapselleen tai itselleen vaikeaa tulevaisuutta. Että totta kai me kaikki vanhemmat toivotaan, että meidän lapset pääsee kouluun ja saa hyvät koulutodistukset ja pääsee jälleen opiskelemaan ja saa ammatin ja voi löytää kumppanin ja saa lapsia ja näin. Mut nämä kaikki periaatteessa pyyhkästiin pois multa, myös Tompalta, vähäksi aikaa. Tomppa rupesi saamaan puheterapiaa. Se sai Englannissa oman avustajan luokalle, mikä on ihana. Se oli ihana se ensimmäinen avustaja. Sen avustajan takia mä itken, kun me lähdettiin Englannista takas Suomeen, koska mulla on vieläkin sitä ihmistä tosi tosi kova ikävä. Se vaikutti meidän Tomppaan ja Tompan tähän koulun alkuun Englannissa todella, todella paljon ja mä en olisi parempaa avustajaa ikinä voinut pyytää. Ja no sitten me tultiin Suomeen. Tomppa oli vähän aikaa kotona mun kanssa ja sitten aloitti eskarin ihan oikeaan aikaan, oikeassa siinä niin kuin 6 vuoden, se taisi olla just 6 täyttänyt, kun eskari alkoi.
Ja pääosin me harjoiteltiin elämän niin kuin tapoja. Perusarkisia juttuja ne harjoitteli Eskarissa. Ei panostettu lukemiseen, kirjoittamiseen, mihinkään tämmöisiin paperihommiin, vaan ihan siihen elämiseen. Opittiin pukeen päälle ja puheterapiaa aloitettiin samalla. Ja sitten sen heti perään Tomppa otti toisen eskarivuoden, eli se on käynyt 2 eskarivuotta, koska sai pidennetyn oppivelvollisuuden ja myöskin se, että Tompalla on yksilöity opiskelusuunnitelma. Eli Tomppa menee tällä hetkellä omassa tahdissa ja kun se on nyt 9-vuotias, niin Tomppa käy tällä hetkellä 1-2-luokkaa. Sillä lailla osa 1-luokan juttuja, osa 2-luokan juttuja ja sitten edelleen jatketaan näitä elämäntapa- tai rutiineja ja perus tämmöistä ruokailua ja pukeutumista ja vessakäyttäytymistä ja tällaista. Puheterapia jatkuu ja meillä on nyt muuttunut pari kertaa opettaja, mistä mä oon vähän ehkä omalla tapaa surullinen, koska mun mielestä erityislapsilla ei saisi vaihtua se henkilökunta, se niin kuin perheen ulkopuolella oleva henkilöstö niin hirveän usein, koska se vaikuttaa niihin tosi vahvasti. Liikenneajoneuvot, eläimet, Disney, tämmöiset on lähellä Tompan sydäntä. Ja se vaikuttaa siihen, millaisia leluja se valitsee, millaista ohjelmaa se katsoo telkkarista ja YouTubesta. Muuten Tomppa on hyvin iloinen, sosiaalinen ja omalla tavallaan hyvin erityinen, erilainen autisti. Se on hellyttävä ihminen, rakastava. Ja kun meidän Tomppa rakastaa, niin se rakastaa täysillä. Kun se on surullinen, niin se on surullinen täysillä. Ja jos se suuttuu ja on vihanen jostain, niin se on todellakin vihanen täysillä. Kiihtyy 0-100 sekä positiivisessa että negatiivisessa mielessä. Ja vähän ehkä semmoinen omalla tavallaan erakkoluonne. Tykkää olla yksinään. Ei hirveästi leiki siskojen ja veljen kanssa. Nyt vasta on innostunut itse asiassa olemaan videoilla enemmän, kun joku kysyi multa tuossa kesällä, taisi kysyä, että minkä takia Tomppa ei näy videoilla, niin se oli siinä, että sitä ei kiinnostanut se. Mutta tällainen on meidän tarina, autismitarina. Mä toivon, että tämä avasi vähän sen teidän näkemystä autismista ja siitä, minkä takia Tomppa on, mitä on. Ja mä mielelläni vastaan kaikkiin kysymyksiin ja mä toivon, että tää antaa teille myös niin kuin, ei pelkästään vastauksia, vaan että te ymmärrätte nyt paremmin, millaista tää meidän arki on. Ja mä todella toivon, että te ette ota tätä kiusan kappaleeksi. Tää ei ole tämä video tehty sillä, että mun lastani voitaisiin ruveta kiusaamaan tämän takia. En minä, eikä Tomppa, eikä kukaan muukaan, kenellä on Asperger, autismi, kehitysvamma, Down-syndrooma, ihan mikä vaan. Kukaan meistä ei ole päättänyt, että kuka sen saa. Ja mä en näe tätä erityisyyttä millään tapaa negatiivisena juttuna, vaan Tompan autismi on rikkaus. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! A gift of light. You are the moon.
my comfort at night. You are the water that keeps me alive.